Salén saa peräänsä Laukkasen. Laukkanen Timonen suomalaispuolustuksessa Kurri. Ja nyt tarvitaan todella kaikilta sitä puolustusasennetta. Dalén. Timonen peittää. Dalén pääsee väkisin kiertämään sinne maalille ja lähellä on. Ja saman tien on myöskin peli jo pistetty poikki. Siellä on Esa Tikkasen silmäkulma aika pahan näköisesti auki. 4:10 pelattu ja Kerry Fraser pistää pelin poikki. Tässä näette uudelleen tilanteen Tikkanen. Ja sieltä tulee erittäin rumasti Mikke Nylander korkealla mailalla. Ainoa oikea tuomio tietysti olisi 5 minuutin rangaistus Nylanderille. Ja tällä kaudellahan Tiki on pelannut vain 24 ottelua, kun hän oli loukkaantumisen vuoksi pitkään poissa. Ja nyt sitten katsotaan, mikä on ratkaisu. Mikke Nylander siis lähtee ilman muuta rangaistusaitioon, mutta paljonko lyödään tauluun? Siinä tämä nykyisin Galgaryä edustava 25-vuotias keskushyökkäjä. 2+2 on tuomio. Sitten hieno läpisyöttö ja siitä laukaus. Tommisalo torjuu eteensä. Siinä on Ville Peltosen ensimmäinen paikka. Tapanen on toinen laituri. Peltoselle kiekko. Peltonen jatkaa laitaan. Kurri tulee rohkeasti katkaisemaan hänen kimppuunsa. Siinä Mikael Andersson sitten Albeliin. Livin Kapanen pitää kiekon hyökkäysalueellaan ja Suomi pyörittää. Aikaa on vielä riittävästi. Helminen, Peltonen, Albeliin. Kovaa taistelua siellä kulmauksessa. 2.5 minuuttia rangaistusta jäljellä. Ruotsi pelaa jälleen erittäin vimmatusti ja aggressiivisesti alivoimapeli. Ja nyt on Helminen maltilla keskelle. Siinä on paikka. Hätäinen laukaus Lumpeelta. Uusi paikka tulee Lumpeelle jälleen. Ruotsi 4 on nyt ollut aika pitkään sama. Vielä kannattaisi vain venyttää tätä alivoimapelaamista niin, että Ruotsi joutuu vaikeuksiin. Kiekko on hukkua siinä Kapasella. Sitten jälleen pyöritellään. Kurri on siellä omalla paikallaan. Ja Kurri lataa ja vetää. Salo torjuu ja kiekko pomppaa sinne verkkoon. Näin nopeasti Kapaselle ja Sami tulittaa. Nyt oli hieno laukaus. Sami uudelleen ja pääsee siinä maalin eteen. Salo torjuu ensin ja toisen kerran torjuu sitten puolustaja Matias Nordström. Siinä Sami Kapasen hyvä näyte. Ja Kapanen luistelee karkuun ja Ylönen painaa sinne hyökkäysalueelle, pääsee kiekkoon. Ja aika pehmeästi häntä siinä ruotsalaispelaaja ottaa. Hienosti taistelee siellä Kapanen ja Kalle Johanssonin kanssa. Kaivaa kiekon väkisin esiin. Ylönen blokkaa siitä miehen irti ja Kapanen pyörittää. Ja siinä oli kyllä aika lailla selvä rangaistuksen paikka. Renberg kaataa Kapasen, mutta ei tule rangaistusta. Ylönen jälleen. Ja Suomi pyörittää tällä kentällä. Peltonen. Sieltä lähti Kapanen juuri maalin takaa pois. Mutta sinne nopeasti takaisin ja Lumme odottaa viivalla. Ja maltillisesti odottaa. Siinä Renberg pyrkii kiekkoon, mutta Väri on varmistamassa. Hyvä suomalaisavaus jälleen keskialueelle. Nopeasti sieltä Kapaselle. Peltonen, Kapanen sidotaan ja Ylönen painaa perään. Ylönen jaksaa kyllä vääntää Liiströmin kanssa. Liiström sitoo hänet voimakkaasti ja saman tien ottelun ensimmäinen erä on pelattu. Kohta 2 viimeistä minuuttia toisestakin erästä käynnistyy ja tästä tulee katkera. Tästä tulee todella kova taistelu ottelun kolmannessa erässä. Ja Ruotsin tilanne, 2-1 tilanne, siinä Dalén. Myllys torjuu, toisen kerran torjuu. Loistopaikka Ruotsilla mennä johtoon. 2 Myllyksen paraati pelastusta pitävät Suomen pelissä mukana. 0.5 minuuttia erää jäljellä ja 0-0 tilanne. Tätä puolustajan kuti menee selvästi ohi maalin ja vielä ehtii Matias Nordström kiekon peräänsä. Jere Lehtisen peräänsä jättää siinä Sundinille. Sundin saa Koivun kimppuunsa, sitten Lindström ja vielä sekunteja on jäljellä. Sieltä tulee Nordströmin laukaus puolesta kentästä lähes tulkoon. Lehtinen puolustuksen apuna, nyt pitäisi pelata maltilla Niinimaa. Nordström saa pelattua kiekko vielä takaisin ruotsalaisille. 2 erää Aquabing hallissa on pelattu ja tästä tulee kyllä todellinen kolmas erä. Tilanne on nimittäin 0-0. Ainoat tilastomerkinnät ottelun toisessa erässä, kummallakin 1 2 minuutin rangaistus. Ottelu lähtee liikkeelle. Ja se lähtee liikkeelle sillä, että Saku Koivu on aloittamassa suomalaisista. Ja Ruotsi edelleenkin pelaa Sundinin ketjulla tätä Suomen ykkösnyrkkiä vastaan. Nordström, joka on pelannut vahvasti Ruotsin puolustuksessa. Sanan varsinaisessa merkityksessä sitten vedetään jo ensimmäisen kerran jalat alta suomalaispelaajilta. Kova taklaus Nordströmiltä jälleen. Jere Lehtisellä kiekko, hän jättää sen Koivulle. Koivu tulee sinne hyvin, jättää Nummiselle. Suomi on lähtenyt vimmatusti ensimmäiseen vaihtoon. Lehtinen ohjaa siinä uudelleen. Ja nyt namutellaan liikaa. Siinä oli hyvä paikka Suomella. Numminen katkaisee jälleen. Ja tosiaan tämä ottelu on pelattava ratkaisuun saakka. Jos ei siis ratkaisua tule varsinaisella peliajalla, niin sitten pelataan 10 minuutin jatkoaika. Ja se pelataan äkki kuolema menetelmällä. Ja jos ei sekään tuota ratkaisua, niin sitten on rangaistuslaukauskilpailu
mutta vielä on aikaa, lähes 20 tehokasta peliminuuttia jäljellä tehdä niitä maaleja, nimenomaan Suomen tehnyt niitä maaleja, joten peukut pystyyn oikein todella vimmatusti, kun Alfredson avaa Renbergille. Renberg saadaan hyvin koukittua siinä kumoon ja ennen kaikkea puhtaasti kumoon. Lumpeen avaus, aika pitkä ja kova. Sitä ei Tikkanen saa, mutta pitkää siitäkään ei tule. Kalle Johansson ja Tikkanen tällää siellä Johanssonia maalin takana saman tien Forskari keskialueella. Hän ei ole paljon päässyt esiin, mutta nyt hän tulee sinne, ajautuu sumppuun ja nyt Timosen pitäisi viedä kyllä mies jo sinne. Ja varmasti niitata laitaan. Forskari pystyy pelaamaan Renbergille, tämä Alfredsonille ja tämä kolmikko on vaarallinen kolmikko, kun se nyt pyörittää Kurri. Ja Kurrin ketju on ollut muutaman kerran vaikeuksissa ja Myllys on pitänyt silloin Suomea pystyssä. Nyt Kurri hoitaa tilanteen niin, että Suomi pääsee ja selviää. Saman tien siellä on jo Peltonen karvaamassa. Eli Peltonen, Ylönen, Kapanen tulossa Suomelta kentälle ja Niinimaa Numminen puolustukseen. Tällä ketjulla on ollut muutama hieno paikka tehdä Suomelle avausmaali. Kohta 2 minuuttia pelattu ja huikea kamppailu tästä tulee, niin kuin Suomen ja Ruotsin välillä normaalisti ja yleensä on. Harvoin nämä ottelut ovat ratkeneet. Nyt on Peltonen, sitten Kapanen ja Peltoselle maalin eteen. Kapanen pyrkii syöttämään, vahinko, että siinä ei tullut ihan sellaista kontrolloitua syöttöä. Joka tapauksessa jälleen tämä kaksikko on siellä tekemässä Suomen kannalta hyviä asioita. Dalén, Ylönen täydentää hienosti tätä vikkelää laituri kaksikkoa vahvana, hyvänä pelaajana. Häntä on tosi vaikea saada kuriin. Ylönen tulee sinne maalille väkisin. Kääntölaukaus ja Salon paraatitorjunta. Siinä oli Juha Ylöseltä oikein hieno näytös, mutta Tommi Salo torjuu. Jälleen Suomen ykkönen jäälle. Ja siellä on Ruotsilta nyt sitten tämä Mats Lindgrenin johtama ketju jäällä. Jälleen Selänne! Ja sieltä lähtee hirmuinen kanuuna, mutta osuu sen verran ruotsalaispelaajan mailaan, että kimpoaa siitä yli maalin. Harvoin on Tikkanenkin noin totisena kuin nyt on. 3.33 pelattu ottelun kolmatta erää. Tilanne on 0-0 ja pelataan paikasta välieräotteluun, jossa vastustajaksi tulee jommalle kummalle joukkueelle Venäjä. Selänne, Koivu, Lehtinen ja kiekko nyt hukkuu sinne jälleen, kunnes Mikael Andersson se sieltä hoitaa pois. Numminen, Niinimaa Suomen puolustuksessa, Niinimaa. Ja tämä puolustajapari on kyllä koko ajan oppinut paremmin ja paremmin tuntemaan toistensa. Juonet siellä, Lehtinen ja väkisin kiekko selänteelle, Koivu kiepauttaa itsensä vapaaksi, pelaa kiekon ja ai kun oli hyvä ajatus. Niinimaa saa vielä sieltä kiekon, vaikka kompuroi. Siinä oli nopea hyvä ajatus pelata maalin eteen selänteeltä. Nuuström taklaa Koivua ja Saku kyllä näitä iskuja, puhtaita iskuja kestää paljon. Nyt on pitkä vaihto kummallakin takana ja se tuntuu vaivaavan. 2-1 tilanne, Koivu selänne ja selänne tekee! Nyt on pakko virittää! 44-12, Selänne tekee 1-0 Suomelle. Näin tämä Suomen ykkösvitja virittää sieltä sellaisen ilotulituksen, että ruotsalaisjoukkue ei mahda mitään. Teemu Selänne, Saku Koivu kaksikko on siellä paikalla. Siitä se lähtee. Hyvä katko, Selänne ottaa kiekon. Koivu odottaa valtilla, mutta Teemu katsoo mitä Salo tekee ja ohjaa sinne maaliin. Loistava suoritus Selänteeltä. Selänne tekee turnauksessa toisen maalinsa, 7 tehopistettä Teemulla. Suomi johtaa 1-0 ja nyt 44-12 ottelua pelattu. Vielä kerran. Kerta kaikki sen hieno katko Teppo Nummiselta, joka saa siitä syöttöpisteen. Albelin. Laukkanen hukkaa kiekon ja sitten on Jelbärin paikka. Ai, kun tulee vaarallisesti maalin eteen. Kiekko sivurautoihin, Kurri on vieläkin kentällä. Timonen vetää siinä omaa pelaajaa. Nyt tarvitaan taistelua. Sitten tulee keskelle kiekko ja siinä on täydessä vauhdissa jälleen Suomen joukkue. Peltonen harhauttelee. Kapanen tulee takaa. Ja Kapanen kiertää väkisin sinne maalin aukolle. Kiertää vanhanaikaisella ja siinä on Ylönen maalilla. Ja Jelbärin pelastaa Ruotsin tällä kertaa. Ruotsin vastahyökkäys. Pitkää kiekkoa ei tule, 2 ruotsalaispelaajaa perään, Sundin ja myöskin Mats Lindgren. Ruotsi on vaihtanut ketjuja, sen näkee nyt jo, että nyt aletaan miettiä jo uusia vaihtoehtoja. Niinimaa ei yhtään auta nyt mikään, sieltä on jälleen Albelin katkaisemassa, Myllys torjuu eteensä. Puolustus on valmiina, Rangarsson kiekkoon ja jälleen tulee paikka Ruotsille. Ja nyt Suomi yhtäkkiä on sitten hätää kärsimässä, Ylönen ei saa kiekkoa pois. Rangarsson kuljettaa sitä vähän kädelläänkin yhdellä suomalaispelaajalla edes vailaa, joten kiekko pitäisi saada jollain ihmeen ilveellä pois sieltä omalta alueelta.
Ja nyt kaivakaa pojat, kaivakaa. Sundin, saako Numminen Sundinin kumoon? Saa kumoon. Ei tule onneksi rangaistusta. Selberi ottaa siellä suomalaispelaajaa jälleen. Ja mailat ja luistimet ovat sekaisin. Ja armotonta taistelua. Eikä mene millään kiekko. Lindgren laukoo. Myllys ei näe yhtään missä kiekko on. Ragnarsson. Ruotsilla on hirmuinen puristus tällä hetkellä päällä. Selberi, Ragnarsson. Veljet, katkaiskaa nyt jollain ihmeen konstilla. Sundin kiertää maalille ja siinä on paikka, mutta Suomi selviää siitäkin. Kohta 7 minuuttia pelattu ja juuri näin, mitä Niinimaa tekee. Ei pitkää kiekkoa, vaan rauhallisesti Ragnarsson hakee kiekon. Ruotsi vaihtaa Sandströmillä kiekko. Nyt ei kyllä saisi missään tapauksessa oma peli mennä sekaisin, nimittäin Ruotsi tulee armottomalla sykkeellä. Värimaalin takana menettää kiekon. Sandström on siellä rännissä. Forsberg pistää nyt tätä kokenutta kalustoa sinne ja saman tien tietysti tarjoaa Suomellekin mahdollisuutta myöskin näihin vastahyökkäyksiin. Ruotsin on tosiaan vimmatusti hyökättävä ja nyt peli tuntuu kulkevan. Nylander jatkaa Sandströmille. Sandström takaisin Nylanderille. Häntä koukkii Rintanen. Lumme maltillisesti ja hyvin omalle puolustajalle. Jaleen kimppuun. Ruotsi on avannut peliä selvästi. Nyt on keskellä Rintanen vapaana. Rintanen menee. Ja vetää ohi maalin. Ja näitä mahdollisuuksia Suomelle saattaa tulla tässä ottelussa vielä. Timonen on kiekossa. Maltillisesti kiekko sinne, mutta ei mene omalle pelaajalle. Sandström ja kiekko käy keskialueen puolella. Onneksi Dalén yrittää näppärästi napata sen, mutta ei onnistu siinä. 7.36 on pelattu. Suomi johtaa 1-0. 44.12 oli pelattu, kun Teemu Selänne Teppo Nummisen syötöstä teki Suomen avausmaalin. Pikkanen ja kiekko varmasti punaviivan yli ensin, ettei tule pitkää kiekkoa. Nyt on pelattava tarkasti kyllä omaakin peliä. Tikkanen ja väkisin kiekko Nordströmiltä pois. Ja Tikkanen kiertelee ja kaartelee. Nyt on aika vaarallisen näköinen paikka jälleen. Tiki joutuu tulemaan aina sinne omalle alueelle. Saakka pitkää ei tule. 1.5 minuuttia hetki kuluttua suomalaisrangaistusta jäljellä. Ja sitten päästään pelaamaan vielä ylivoimapeliä. Ja kohta 12 minuuttia kolmatta erää pelattu. Suomi johtaa 1-0, mutta nyt on Renbergillä paikka. Renberg kääntää sinne maalille, jossa on Mikke Nylander ohjaamassa. Ja kahden pelaajan välistä Nylander tulee. Suomalaisista 3 pelaajaa nyt kimpussa. Timonen ei saa kiekkoa pois, vaikka olisi pitänyt voimakkaammin ahdistaa Nylanderia. Nyt sitten Koivu pienestä kulmasta vetää Renberg. Selänne on tullut jo kentälle myöskin. Ja siitä nyt Teemu karkuun ei onnistu. Nylander ja nyt on Matias Nordströmin paikka. Nordström vetää, Timonen torjuu. Hyvä Kimmo, vaikka tuli jalkaan hirveä paukku, niin Timonen pelastaa Suomen. Ja sitten Selänne läpi, mutta Nordström heittäytymällä ottaa hänet kiinni. Suomi täysilukuinen, 40 sekuntia ruotsalaisrangaistusta vielä jäljellä. Niinimaa ja tulitusta, ja siinä on paikka. Tuleeko siitä Suomen maali? Saku vetää! Loistava Salon torjunta, uusi paikka tulee vielä. Ja kyllä on hirveätä peliä, on mahtavaa peliä. Lehtinen maalille! Ja siellä on Salon Hanska jossain takana. Ja näin 28 sekuntia on rangaistusta vielä uutta leirillä jäljellä. Ja Aquavingissä lähes 6000 katsojaa ulvoo. Saattaa olla, että selostajaltakin pikkaisen nipsahtelee aina vähän korkeammalle oktaaville. Antakaa anteeksi. Suomi johtaa 1-0. 12.32 on pelattu. Siinä näette, kuinka loistavasti Lehtinen on ohjaamassa maalilla. Mutta kyllä Tommi Salo on ollut Ruotsin pelastaja tässä ottelussa vielä. Toivottavasti sitä pelastusta ei loppuun saakka kestä. Ilmeet ovat paljon puhuvat, kun Suomi peluuttaa ykkösnyrkkiä. Jäällä Niinimaa saa pidettyä kiekon hyökkäysalueella. Ja maltillisesti pitää kiekon hallussaan myöskin. Sitten keskelle sinne. Siitä lähtee Sakulle paikka. Saku loistava syötä! Ai, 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 ai! 2-0 Suomelle! Selänne tekee! 52-43! 52-43! Suomi johtaa 2-0! Ja jälleen tämä ketju tekee pahojaan Teemu Selänne. Ja kyllä on loistava ylivoimamaali. Niinimaa pelastaa. Katsokaa tätä. Lehtinen, Koivu. Voiko sen hienommin enää tehdä? Mats Sundin, vanha Suomen tappaja, katsoo aitiopaikalta, kun Selänne tekee toisen maalinsa. 2 syöttäjää siihen. Pitäisi pistää 3 syöttäjää. Lehtinen ilman muuta syöttäjäksi ja Koivu. Siihen pitäisi Niinimaallakin antaa syöttöpiste, jos saisi 3 syöttöpinnaa jakaa. 12.43 pelattu ottelu kolmatta erää. Suomi johtaa 2-0. Mitä tässä ottelussa vielä tapahtuu? Se oli Suomelle ylivoimamaali. Ulf Dahlénin rangaistus koitui tässä vaiheessa Ruotsin kohtaloksi. Teemu Selänne
Tämä loistava maalintekijä on tehnyt tässä ottelussa 2 maalia, molemmat Suomen maalit. Ja nyt sitten löytyykö Leijonista sitä virettä, millä Ruotsi pidetään kurissa. Heti on Ruotsin paikka. Etukulmassa Myllys pitää Sundin. Nyt ei saisi sitä maalia tulla, ei millään. Vaikka mitä pitää tehdä, vaikka tuoda kiekko taskussa tänne selostamoon, jos ei muu auta. Kurrin ketju jäällä. Ja aloittamaan Mats Lindgren, eli Ruotsi on soittanut tähän kolmanteen erään näitä ketjuja. Ragnarsson puolustuksessa ja toisena pakkina on Matias Ölund. Saapa nähdä mikä on Mats Lindgren aloitusvoitto, se on voitto. Matias Ölund, siihen väliin hyvä. Tikkanen aavistaa sen ja menee itse. Ragnarsson, siitä pelaa Tiki ja Nieminen vetää. Ja siinä Tommi Salo torjuu, nyt pitäisi nopeasti vain saada katkaistua kyllä, ettei siitä tule Ruotsille ylivoimahyökkäystä. Siinä oli hyvä tilanne ja ennen kaikkea Tikkasen loistava peliluku, kun hän pääsi kiekkoon kiinni. Renberg, syvällä on Nieminen, syvällä on myöskin Tikkanen. Kun jälleen Renberg joutuu yksin tulemaan, yksin peluutaa Ruotsinkin peli, mutta se saattaa tietysti auttaa. Ragnarsson tulee siihen tilanteeseen, törmää kurriin ja kiekko Renbergillä. Renberg huitaa sen, se vain sinne maalin edustalle. Kjellberg pääsee kiekkoon, kurri ja Jarikin vääntää kuin viimeistä päivää siellä ja käyttää voimaa. Pitkä kiekko joudutaan jälleen lyömään, mutta se on paljon parempi. Paljon parempi kuin se, että sitä kaivetaan omasta repusta ja punainen lamppu palaa. Siinä Tikkanen Nieminen kaksikko, joka järjesti tämän Suomen loistopaikan. Suomi vaihtaa koko ajan, 15 minuuttia on kohta täynnä. Suomi kontrolloi tätä tilannetta hyvin. Puolustuksen on tullut pari, Bäri ja Lumme. Aki Bärikin on pelannut kuin aikamies tässä 20-vuotiaassa. Ensikertalainen maajoukkuessa Helminen, kiekomenetys keskialueella, näistä Ruotsi iskee monta kertaa, entä nyt kun Sundin pääsee kiekkoon, Sundin vetää, Myllys pelastaa alakulmasta, Rintanen rauhallisesti kiekkoon, ja kiekko saadaanko pois omalta alueelta, ei saada, vaan sinne Ragnarssonille, Ragnarsson heittää se maalin eteen, ja suomalaiset pelaavat aivan oikein kädellä, niin kuin pitääkin puolustusalueella, siellä saa pelata käsisyötöön, siellä saa lyödä kiekon pois, ja Ruotsi tulee jälleen, Sund, Forsberg. Ja Forsbergilta viedään kiekko, Lumme ottaa sen pois, mutta saako Rintanen häntä kiinni? Jälleen Forsberg pyörittää, Sundin blokkaa miehen pois, Lumme, sitten Helminen, ja taistelu on maalin takana kovaa, ja lindottaa kiekon, ja ottaa maltillisesti noin juuri, ai ai kun tekee hyvää, ei mene edes pitkäksi, kohta 16 minuuttia on pelattu, ja Ruotsi tulee jälleen pystysyötöllä, Suomi tulee takaisin. Sieltä isketään sitten kohti Saloa. Tällä tavalla saadaan aikaa kulumaan. Ylönen on kentällä, Peltonen on kentällä. Nostrum taistelee siellä Peltosen kanssa. Sitten Ylönen ja tehkää ruuhkaa. Rakentakaa sinne vaikka kokonainen tori, jos haluatte, kunhan pidetään kiekko Ruotsin alueella. Dahlén tulee keskelle. Tulee jälleen vaarallisesti. Pystyykö Timonen hänet nyt blokkaamaan irti? Ei tarvitse, kun Suomen maalilla pelaa vuorenvarma varmistus. Lelu Laukkanen siellä torjuu tämän tilanteen ja Ylönen on heti karvaamassa. Kapanen ylhäällä myöskin ja Ruotsia häiritään voimakkaasti. Kapanen jälleen hienosti väliin ja sinne menee Tikkanen heti ja Tommi Salo katselee, että kenelle antaa kiekkoa. Lindström on kiekon kanssa maalin takana. 3,5 minuuttia hetken kuluttaa peliaikaa jäljellä. Suomi johtaa puoliväliereottelua Ruotsia vastaan 2-0. Riittääkö se sitten? Riittääkö se todella siihen unelmaan? Riittääkö se siihen välieräpaikkaan? Saa nähdä Lindström. Ei Ruotsia vastaan ei nuolaista ikinä, ei sekuntiakaan ennen loppua, mutta Suomi tuntuu kontrolloivan hyvin nyt peliä. Nieminen tarjoilee kurille, mutta vähän liian pehmeästi. Ja niin Ruotsi vasta hyökkäys tulee jälleen. Siellä on Renberg kentällä, siellä on Nylander. Renberg on paitsiossa aivan oikein. Ja näin aloitus keskialueen puolelle. Forsbergin on pikkuhiljaa pakko ruveta miettimään jo uhkapeliä. Eli ottaa maalivahtia jo aikaisemmin pois, kun ei kavennusta ala tulla. Ruotsin historian saatossa meille juottanut karvasta kalkkia. Anders Masken Karlsson, Mats Sundin ovat niitä kalkin juottajia. Joko vihdoin on se päivä, että arvoturnauksessa 95 maailmanmestaruuskilpailujen lisäksi Suomi voisi juottaa sitä myöskin sitä vettä, sitä samaista vettä ruotsalaisille, mitä me olemme nielleet, nieleskelleet välillä yötä ja päivää. Koivun kenttä on jäällä, Ragnarssonille kiekko ja Koivu heti häntä karvaamaan. Lehtinen on laidassa ja Ruotsin ainoa keino on tänä jatkuvasti kiekkoa Suomen alueelle. Nyt on 2 pelaajaa, ei mitään hätää, kun Myllys on toiminut hienosti näissä tilanteissa. Hän katkaisee maalin takana. Ja sitten Salo vastaa selänne. Rangaistusta ei missään nimessä saa ottaa, ettei Ruotsi pääse pelaamaan 6-4 vastaan. Nylander. Siihen on ryhmittynyt 4 pelaajaa. Nylander vie kiekon ylös. Poikittaisi syöttö. Siihen ajaa väkisin Sundström. Lehtinen
väkisin blokkaa hänet tilanteesta irti. Nylander maalin takana. Ja vielä on paikka, nyt tulee vanhanaikaisen paikka. Siihen tulee Ragnarsson myöskin, sellainen törmää häneen. Ja saa kuin saakin kiekon taistelemalla pois omalta alueelta. Näin kiekko sinne Kalle Johanssonille, joukkojen kappeli piiskaa, mutta Teemu Selänne piiskaa. Kaksi maalia on tehty ja kohta kaksi viimeistä minuuttia käynnistyy tästä ottelusta. Suomi johtaa 2-0, Mattias Nyströmin avaus, mutta Sundin ei saa kiekkoa. Ruotsin huiput kaikki ovat nyt samassa ketjussa. Siellä on Alfredsson, Forsberg, Sundin ja sitten on Lindström ja Nyström. Tämän parempaa yhdistelmää ei löydy Ruotsilta, mutta siellä on suomalaisia. Siellä on Lind, siellä on Rintanen. Nämä miehet riittävät Ruotsille näköjään. Lind karvaa siellä, Rintanen taistelee, Helminen pyörii ja sitten Timonen ja Laukkanen puolustuksessa. Aravirta luottaa vielä näihin nuoriinkin puolustajiin niin kuin pitääkin. Kimmo Timoseen, sitten Helminen ja Helminenkin taklaa silloin tällöin. Nyt on sitten syytä taklata vähän enemmänkin. Forsberg, Lindström, nyt on sitten yksi pelin kulmapiste. Mennys torjuu jälleen ja sitten Laukkanen ja kiekko pois vaikka väkisin. Ja kyllä nyt tulee Salo pois maalistaan. 1.5 minuuttia on otteluaikaa jäljellä. Ruotsi pelaa kulmakenttäpelaajalla. Myllys katkaisee. Ja mitä siinä pitäisi tehdä? Myllys yrittää omaa ratkaisua. Kiekko keskialueelle, Lindström. Ja näin sekunnit kuluvat. Laskekaa kotonakin sekunteja. Miten tässä käy? Ottaako Suomi tässä ehkä jääkiekkohistoriansa arvokkaimman voiton, jolla tietysti ei vielä pääse sen pitemmälle kuin välieriin, mutta pääsee kuitenkin. Suomi lähti alta vastaajana tähän otteluun. Ruotsi oli yksi tämän turnauksen ennakkosuosikki ja se taistelee tietysti edelleenkin vielä. Vielä on yli minuuttia aikaa ja Ruotsi pelaa 6 kenttäpelaajalla. Ja kyllä siellä Sundin pyörii, kyllä siellä pyörivät kaikki ruotsalaiset pelaajat. Kalle Johansson viivalla, laukaus, joka suomalaispelaajat koittavat peittää. Maalikulmalla Alfredsson, sitten paikka, mutta siellä on Ylönen taistelemassa ja Suomi taistelee aivan loistavasti. Kapanen, käykö kiekko keskialueen puolella, lyökää se nyt pois sieltä jollain ilmeellä. Sundin, 50 sekuntia, Numminen, ja Suomi taistelee. Nyt on leijonaa kentällä, on leijonaa kentällä. Niin paljon, että en tiedä riittääkö Ruotsin tappo tässä enää nyt millään. Kalle 0.5 minuuttia kohta aikaa, Kalle Johansson ja lyö kiekon Suomen alueelle ja Numminen pääsee kiekkoon, eikä lähelläkään keltapaitoja. Onko 3 kruunua devalvoitu? Saa nähdä. Aikaa alle 0.5 minuuttia. Nyt on lähellä se, että 3 kruunua putoaa tästä turnauksesta pois. Ja sitten Mikke Renmeri. Hänestäkö tulee vielä lopullinen ratkaisija? Maalin eteen! Ja siinä suomalaispuolustus taistelee. Lyökää nyt pois se kiekko sieltä. Ja hyvä on antaa täältä ohjeita. Ja voi hyvä isä sentään. 12 sekuntia peliaikaa jäljellä. Ja niin kuin näkyy, niin kyllä Ruotsi tämän osaa. Voi tuska ja ahdistus. 1-2, 59-48. Siellä se pomppii ja loppujen lopuksi sieltä pääsee sitten kaiken sen ruuhkan keskeltä Peter Forsberg tekemään maalin. 12 sekuntia peliaikaa ja nyt tulee mieleen kyllä Masken Carlsonit ja aloitukset suoraan maalin jälkeen. Nyt varmasti Suomen historian kirjat on luettu. Aika lisä 12 sekuntia ennen. Ja Suomellahan se on ottamatta myöskin, joten kyllä kai Aravirta sen nyt tähän ottaa. Varmasti on tiedossa, mitä Ruotsi yrittää. Aloitusta eteenpäin. Ja sitten siitä pannaan mies kärkkymään ja sitten yrittämään karkuun. Eikä siinä muuta taktiikkaa voi olla. 44-12, 1-0 Teemu Selänne, syöttäjä Teppo Numminen. 52-43 ylivoimalla, 2-0 Teemu Selänne, syöttäjät Lehtinen ja Koivu. 59-48 Peter Forsberg. Ja Suomi ottaa tähän myöskin aikalisen. Suomen jääkiekkohistorian yksi jännittävimpiä otteluita on ratkaisuvaiheessa. Kentälle pannaan nyt ne pelaajat, jotka kantavat vastuun. Tikkanen, Numminen, Kurri, Ylönen ja Niinimaa. Nämä tulevat kentälle. Ja sitten se Suomen jääkiekkohistorian tähän mennessä tärkein aloitus on tässä.
Kent Forsberg on antanut ohjeet. Mikke Nylander, ruotsalaisaloitteen. Ruotsi pelaa kuudella kenttäpelaajalla. 12 sekuntia pitää kestää. Kotikatsomoissa mehut pystyyn. Kurri on aloittamassa. Nylander on aloittamassa. Yleisö villiintyy. 6000 katsoja lähestulkona Koimin hallissa seuraa tätä ottelua. Myllys on tarkkana maalillaan. Hän tietää, että vaikka puolesta kentästä voi tulla laukaus. Kurri aloittaa toiseen suuntaan. Sieltä nopeasti Forsbergille. Onko siinä kuvio? Sekunnit kuluvat. Muutamia sekuntia jäljellä. Kestäkää pojat. 5, 4, 3, 2, 1. Sekuntia aikaa, 19.59, kun Fraser meni ja katkaisi pelin. En vieläkään sano mitään, vaikka toivotte sitä. En vieläkään sano mitään, sekunti on aikaa. Mutta siitä huolimatta Suomi on lähempänä kuin koskaan tämän kovan turnauksen välieräpaikkaa. Sitten on taas tietysti ihan uudet kuviot, mutta ensin pitää hoitaa tänä. Sundin, Forsberg, Nylander. Ja mitähän siellä Forsberg vielä jakelee ohjeita. Nyt ei pitäisi kyllä enää mitään epäselvyyttä olla. Mitähän tässä nyt vielä tulee ylimääräistä sohlaamista. Ja vieläköhän siellä Kent Forsberg yrittää saada lisää aikaa kelloon. Ei tässä paljon muita vaihtoehtoja ole. Sitä nyt kysytään varmasti ylhäältä, että menikö kello sekunteja liian nopeasti. Minulta sitä nyt on turha kysyä. Mä en tunne kelloa eikä näekään paljon mitään, mutta 19.59 näyttää pelikello. Niin näyttää myöskin Kerry Fraserillekin, kanadalaispäätuomari, joka katsoo kelloa. Oliko Fraserin näyttö? 1 sekunti on peliaikaa jäljellä. 2 sekuntia on peliaikaa. Sekunti siitä saatiin niistettyä pois. Ovatko nämä Suomen olympiahistorian tärkeimmät, kalleimmat sekunnit? Siihen on varmasti helppo vastata, vaikka Lillehammerkin lasketaan mukaan. Siellä hävittiin erä Kanadalle ja pudottiin. Bronssiottelu, täällähän ei ole voitettu yhtään mitään vielä, mutta ollaan lähellä. Ruotsi on 2-1 tappiolla, mutta vielä viimeinen aloitus, jossa sitten ruotsalaiset rakentavat Sundinin sinne. Siinä on nyt ainoastaan Forsbergille oikeastaan mahdollisuus rakentaa laukaisupaikka, minkä takia Fraser antaa nyt peliä viihdyttää näin paljon kurrisuomalaisaloittajana. Forsberg on ainoa, joka pystyy laukomaan ja kaikki muut pelaajat blokkaavat siinä, ruotsalaispelaajat blokkaavat suomalaisia pois. Näin ollen kurrin pitää pystyä hoitamaan aloitus ja sitten Myllyksen ottaa se koppi vielä. Nyt ne sekunnit lähtevät Suomen jääkiekkohistorian sekunnit olympiaturnauksessa Ruotsia vastaan. 2 sekuntia jäljellä, kun Vinjetuari pudottaa kiekon jäähän. Siitä ne lähtevät ja vielä tulee laukaus. Ei riitä! Ei riitä! Suomi menee välierään Venäjää vastaan. Voittaa 2-1. Se oli Suomen leijonilta uskomaton suoritus. Ei voi muuta sanoa. 44-12 Teemu Selänne 1-0. Syöttäjä Teppo Numminen ja 52-43 ylivoimalla Teemu Selänne 2-0. Syöttäjät Lehtinen ja Koivu. Tänään pelattiin tosiaan hieno ottelu ja varmasti ansaattiin voittomme, mutta oltiin vähän nälkäisempiä kuin Ruotsi. Ja kyllä sanoin, että on hieno päivä suomalaisen kiekkoilun. Kummatkin joukkoja pääsi 2 erää niin tarkka peli, että ei ollut mitään tilaa kenelläkään oikeastaan siellä. Ja tekopaikkoakaan ei ollut hirveästi. Että, sikäli tämä 3 erää oli hyvä, että me saatiin tuon ekan maali. Ja tietysti itse on aina kiva tehdä maaleja, mutta kyllähän tämä on koko joukkueen voitto. Ja pelattiin tosi hyvin niin kuin koko joukkueen ja viisikkoina ja ei annettu hirveästi tilaa vastaajalle. Tällaista ottelut on aika mielenkiintoisia, kun elättää kuolee. Että jos häviit, niin olet ulkona turnauksessa, jos voitat, niin jatkat. Ja tänään se sopi meille. Että pelattiin mun mielestä tosi hyvin ja tämä on meidän turnauksen tavoite on ollut, niin pystytään pelaa koko ajan petraamaan meidän peliä. Joka pelin jälkeen pystytään pelaamaan paremmin ja tähän asti ollaan pystytty. Ja nyt tulee olla iso haaste pelaa Venäjää vastaan ja yrittää kaataa ne, mutta yritetään silti nauttia tästä voitosta vielä tänään ja me ollaan huomenna. Edellinen Venäjän peli me annettiin vähän liikaa tilaa vastaan ja tänään tosiaan ei annettu mitään tilaa. Jos pystytään pelaamaan samalla tasolla, mä uskon, että me löytyy tarpeeksi hyviä pelaajia, että pystyy tekemään 2-3 maalia joka ottelussa. Ja kyllähän se ei siinä mitään salaisuutta, että meidän pitää pelaa hyvin puolustuksellisesti. Mutta Venäjän vastaan me pelattiin vahva ottelu, vaikkakin siinä tuli tappio. Ja siitä pelistä me saatiin itseluottamusta ja tiedettiin, että pystytään paljon parempaan. Ja
kyllä tämä koko kolme erää tänään niin oli vahva peliä meiltä. Hyvä puolustuspeliä ja sitten saatiin kaksi maalia tehty vielä kolmessa erässä. Mutta jos me pystytään pelaamaan tällainen matsi joukkueena, mitä me tänään tehtiin, niin kyllä me ollaan vahvella Venäjä vastaan perjantaina. Ja jääkiekkon jälkeisellä on tiedossa. Sitten on paikka, jossa Ruotsi iskee sunniin. Tilanne on paitsi jo. Siinä Lindström. Lindström. Otetaan vetämään poikittaisella iskaan. Saman tien Ölunder. Kaparille. Häiritsee, kun tai saa piekkoa. Ja ruotsalaiset koskevat näitä. Suomi voittaa kahdella. Teemu, mitä näyttää peli kahden erän jälkeen? Nää on ihan hyvä. Pitää kolme kuusi maalia. Paempaa. Toivotaan, että Suomi voittaa. Jos olisit Mannu Aravirta, niin olisit sä muuttanut mitenkään kokoonpanoja tai muita tuosta eräkaulaa? En ainakaan pahemmin. Ehkä Lumpe olisi ottanut pois, vaikka se on pelannutkin tänään ihan hyvin, mutta se on aina välillä ollut mukavampaa. Kuka ratkaisee tämän pelin? Miksi olet täällä nyt? No sen takia, että tämä on huomattavasti parempi vaihtoehto kuin istua luennolla ja paitsi niin päästään jälleen kerran luomaan tätä me-henkeä. 2-1 tilanne, Koivu Selänne ja Selänne tekee! Siitä lähtee Sakulle paikka, Saku loistava syöte! Uusi 5-2. Ei Ruotsia vastaan ei ruokaista ikinä, ei sekuntiakaan ennen loppua. Ei ikinä tulee vaikka näkin!